Mä oon Elli Taivassalo Nikosta ja mä oon avustavana rekrytointikonsulttina täällä. Eli etenkin näissä suorahauissa niin etsin niitä sopivia osaajia. Olen Juha Hyvärinen, vastaan täällä Nikossa pääkaupunkiseudulla teknisten osaajien rekrytoinnista ja resurssoinnista. Eli suorahaku alkaa yleensä siinä tilanteessa, kun asiakas tarvitsee ulkopuolista apua IT-asiantuntijan löytämiseen. Ja tyypillisesti sitten asiakas ottaa meihin yhteyttä ja kertoo, että minkälaisesta asiantuntijatarpeesta on kysymys. Ja yhteistyö käynnistyy tästä. Kyllä, eli siinä kohtaa maastun remmiin vahvemmin mukaan. Eli alan etsimään niitä sopivalta tuntuvia ehdokkaita. Lähinnä internetin ihmeellisestä maailmasta ja tietysti kontakteja hyödyntämällä. No kyllä se on palkitsevaa, kun oikeasti löytää semmoisen täydellisen matchin niin sanotusti siihen työtehtävään, niin kyllä se tuo paljon semmoista työn iloa ehdottomasti.